Moikka! Mä ajattelin esitellä teille nopeasti tämän mun NoVeitsin ihohoitorutiinin. Eli käytän siis tätä, olen itse tehnyt sen ihohoitotestin, digitaalisen testin, laitan siitä linkin teille. Ja, mä oon tehnyt sen ja sitten mulla on tullut tässä niin vähän erilaisia näitä tuotteita, mutta mä näytän nyt silleen pikaisesti. Eli serumi, Lemis and Agedify, ihan tämmönen määrä riittää aivan hyvin, tässä jopa ehkä pikkusen liikaa. Aamulla puhdistin kasvot sillä NoVeitsin puhdistusaineella, joka tulee tässä setissä kyllä mukana sitten. Noin, serumi. Sitten mulla on kaksi näitä silmäympärysvoidetta. Toinen on Wrinkle Smooth ja toinen on Lift and Firm. Laitan nyt tätä ryppyjä silottelevaa. Ja tätäkin tosiaan riittää siis ihan niinku, no mä voin laittaa tohon, tää riittää tällainen, nyt meni jo 2 silmään ihan reilusti. Siis semmonen pienempi kuin nuppineulonpää, niin aivan hyvin riittää. Nyt tuli jostain syystä mulla vähän reilusti näitä molempia, mutta tää tosiaan on ihan älyttömän riittävä. Mulla itellä on siis kestänyt nämä nyt varmaan jonkun yli 4 kuukautta ja nyt mulla alkaa tuo seerumi loppua, eli ensimmäinen vasta on niinku, mikä pitää uusia. Sitten mulla on tätä vähän värjäytynyt tää purkki, mutta tää on mun päivävoide. Tää on laitti, eli voi valita kevyemmän tai raskaamman ja sitten voi valita UV tai suojakertoimellisen ja UV-suojellisen. Tää kanssa riittää aika pienen määrä. Ja nopeasti vaan noin. Sitten mä käytän lisäksi vielä kaulalle sitä sculptingia, eli semmonen, joka tulee tähän dekoltelle ja kaulalle, mutta mä en nyt tässä esittele sitä erikseen. Mä voin niistä laittaa myös linkit. Eli tässä on mun aamun ihonhoitorutiini tehtynä. Käytän sitten lisäksi kaikkia ekstra juttuja, mutta tää on tää perus. Ja sitten mulla on vielä tää yövoide, eli tän mä halusin tämmösen niinku rich. Tarkoittaa sitä, että tää on semmoista aika paksua ja ravitsevampaa, koska mulla on ollut ainakin ennen aika kuiva iho, mutta nyt se on aika hyvässä kunnossa. Tällainen on tosiaan tää NoVeitsi ja laitan siitä vielä lisää infoa sitten. Ja ne on todella laadukkaita, testattuja, auttaa oikeasti niinku huippuhyvin kaikkeen. Mun iho on ihan 1 000 000 kertaa paremmassa kunnossa kuin on ollut koskaan elämässäni.